Yhtiömme on ainutkertaisten elämysten alkulähde. Me olemme maamme monipuolisin elämystalo, tapahtumatuotantoyhtiö ja yritysohjelmatoimisto. Me luomme ja toteutamme kaikki yrityksesi tapahtumat. Seminaarit, juhlat, kiertueet, koti- ja ulkomaan bisnesmatkat. Me toteutamme ne avaimet käteen räätälöityinä kokonaispaketteina tai voimme toimia eri osa-alueiden hovihankkijoina. Voimme tuoda teille minkä tahansa esiintyjän Suomesta tai ulkomailta, kunhan vain budjetti ja päivämäärä kohtaavat. Meillä on kaiken kattava kotimainen edustusto ja verkosto sekä 100 000 kansainvälisen esiintyjän yhteistiedot. Tämän lisäksi löytyy erittäin palkittu catering, laajat aktiviteetti-, tekniikka- ja somistusosastot. Voitte tilata meiltä yksin oikeudella edustamiemme huipputuotteita, kuten esimerkiksi olympiavoittaja Tuomas Johanssonin elämyspurjehdukset ja purjehduskoulut, Riku Kampon Hollywood-paketit, Superfast-tuotesarjan uniikit koulutus- ja komiikkapaketit, omien alojen parhaimpien osaajien T3 ja K4 koulutus-, elämys- ja kehityspaketit, ylimmälle johdolle sekä muille kohderyhmille suunnatut vaihtoehdot, Xtreme-paketit Suomessa ja ulkomailla, globaalisti suunnitut high-class ja luxury-eventit sekä matkat. Ulkoistamalla tapahtuma-alan palvelunsa kokonaan meille, yhtiölle säästää aikaa, vaivaa, kustannuksia ja hermoja. Tapahtumatuotantoon kuuluu niin paljon eri osa-alueita, että ne on turvallisinta ja järkevintä jättää meidän haltuumme. Me hoidamme kaiken puolestanne. Meille asiakastyytyväisyys ja asiakkaan tavoitteiden ymmärtäminen sekä täyttäminen ovat ykkösprioriteetteja. Toimimme aina win-win-periaatteen mukaisesti. Voimme avata täysin uuden maailman asiakkaillemme. Elämme luovuudesta, innovaatiosta ja mielikuvituksesta. Meille mikään ei ole vierasta.